Oikein hyvää kevättä, jalkapallon ystävät. Kevät, se pitäisi tulla pikkuhiljaa, jalkapallokausi lähtee liikenteelle. Tällä hetkellä, kun KPV-klubilla ollaan, niin ulkona on aika talviset olosuhteet, mutta reilut 2 viikkoa, niin ykkönen lähtee liikkeelle ja tänään sitten käydään läpi vähän näitä palloveikkojen tulevan kauden asioita. Meillä haastattelussa valmentajia ja pelaajia. Lähdetään liikkeelle joukkueen päävalmentajasta Jarmo Korhosesta. Jamo, tässä on nyt sitten pitkä talvi harjoiteltu. Minkälainen fiilis tällä hetkellä on, kun reilu 2 viikkoa ensimmäiseen ykkösen peliin? Hyvä fiilis. Aina kun sarjan avaus lähestyy, niin rupeaa jännitystä tulemaan, mutta fiilis on aina hyvä. Samanlainen nyt. Miten tuo teidän talvi ja tämä alkukevät on mennyt harjoitusten suhteen? No kyllä siihen on pakko olla tyytyväinen, että nyt oli sikäli niin vähän erilainen kuin normaalisti. Et nyt pelattiin virallista kappia sarjan muodossa tuon pre-seasonin ajan, ja ainakin meille se sopi hyvin ja saatiin kovia virallisia pelejä, niin se oli meidän kannalta tosi hyvä juttu ja vielä pärjättiin kohtuu hyvin, mutta ei ihan loppuun asti, mutta ensi vuonna uudestaan. Niin Suomen Cupissa hyviä tuloksia. Miten ne esitykset kentällä? Ilves oli liian kova luu tällä kertaa purtavaksi, mutta ilmeisesti kuitenkin erot sinne ihan liigan kärkiporukoihin on tällä hetkellä kuitenkin aika pienet. No sanotaan näin, että se on otettavissa kiinni ilman muuta. Pitää muistaa Ilves Kupsketa vastaan tuossa viimeksi pelattiin, niin kyllä varmaan top 5 joukkueita Suomessa ovat. Ja me paikkapaikoitellen pysyttiin ihan hyvin mukana. Mutta sitten kun ruvetaan olemaan pelin kriittisesti tärkeällä alueella, niin siinä se ero vielä on ja sen eteen me tässä vielä pakerretaan. Tässä ehtii tietysti kesän mittaan tehdä paljon, mitä ehtii tehdä ennen sarja-avausta. Siihen on reilu 2 viikkoa aikaa. No kyllä tietenkin pitkä talvi on takana, että kyllähän se suurin työmäärä on niin kuin siellä tehty. Ja nyt tässä viimeisiä palasia vielä viritellään ja ennen kaikkea sitten mentaalisesti, että ollaan valmiita, kun sarja alkaa. Jonkin verran KPV on viime kaudesta muuttunut. Miltä toi sun ryhmä tällä hetkellä vaikuttaa? Kyllä mä oon tyytyväinen. Oon erittäin tyytyväinen ja hyvin, hyvin seisteinen, rauhallinen olotila on sen suhteen, että joukkue oli riittävän ajoissa kasassa ja kohtuu hyvä pre-seasonin alla, niin kyllä tässä niin kuin ihan hyvillä mielin voi olla. Että. Kun joukkuetta lähdettiin rakentamaan, niin te lähditte liikkeelle läheltä, eli ilmeisesti ensin katsottiin omaa akatemiaa, lähialueiden pelaajia, ja sitten vasta ruvettiin kurkistamaan sinne aidan toiselle puolelle pikkusen kauemmaksi. Eli miten tämä joukkueen rakentaminen teillä meni? No se meni just näin, että meillä marraskuussa 4 viikkoa piettiin harjoitusleiriä akatemian pojille, ja toki siihen tuli sitten muualtakin tuli muutamia halukkaita mukaan siihen, mutta ennen kaikkea haluttiin tarkistaa, mikä on tämä meidän nuorisokaartin tilanne, missä vaiheessa he on menossa ja miten nopeasti sieltä voisi kuvitella, että sieltä löytyy sitten edustukseen apuja. Ja ennen kaikkea haettiin, että ketä sieltä voi ottaa harjoitusryhmään mukaan. Ja pari kaveria sieltä löytyy, että siinä mielessä se oli ihan onnistunut tilaisuus. Ja sen jälkeen sitten ruvettiin katsoa vähän laajemmin lähialueelle ja Ylivieska, ja sieltä löydettiin pari pelaajaa Torniosta yksi. Et sen jälkeen sitten katsottiin se, mikä niinku tilanne on, mitä meiltä puuttuu vielä, ja sitä mukaan sitten tietenkin reviiri kasvoi. Ainut mikä jää harmittamaan, meillä oli vajaan 10 suomalaista pelaajaa, joiden kanssa neuvoteltiin, mutta ei vielä saatu. Miro oli ainut, joka tuli tuolta etelästä, mutta mä uskon, että sekin tulee muuttumaan. Et se Miro on varmaan niinku tavallaan nyt siinä semmoinen vähän avaaja, että et sieltä rupeaa tulemaan jatkossa myös sieltä suunnasta kotimaisia pelaajia meille lisää. Ja hyvä näin, KPV on kuitenkin hyvä paikka pelaajille olla tänä päivänä. Jos puhutaan vielä yksi kysymys näistä omista akatemiapelaajista. Mikä se signaali on päävalmentajalta nuorten lupausten suuntaan? Kyllä se on se intohimo, heittäytyminen harjoittelemiseen. Se silmässä pitää liekki palaa ja molemmissa silmissä, niin sieltä se kaikki lähtee, että se sitoutumisen aste on oltava kova. Ei vaan niin kuin voi silloin tällöin tulla käymään, vaan kyllä se on oltava niin määrätietoista, että se kynnys on tietenkin korkealla, mutta niin se pitää ollakin. Ei niin kuin ilmatteeksi ei voi saada mitään, hyvä näin. Jarmo Korhonen, tulit viime kesänä kesken kauden KPV:n puikkoihin. Nyt kun sitten oli mahdollisuus rakentaa joukkuetta vielä enemmän oman näköiseksi, niin minkälaisen joukkueen sä halusit sitten täksi kaudeksi Kokkola? No siinä oli selkeästi ajatuksena, että nälkäisiä pelaajia, joilla on vielä uran parhaat pelit edessä, jotka haluaa pelata ylempänä. Eli meille tuli
kakkosesta paljon pelaajia, jopa kolmosesta Nando, mutta selkeästi haettiin semmoisia pelaajia, jotka haluaa mennä uralla eteenpäin. Ja tietenkin niin kuin sitten pelaavuutta haluttiin viime kauden joukkueeseen lisää, että pystytään pikkasen monipuolistamaan peliä. Et se oli toinen tärkeä lähtökohta ja mun mielestä me hyvin on onnistuttu siinäkin. Ja sitten luonnetta, sitä haettiin kanssa lisää ja kyllä sitäkin rupeaa löytymään, että siinä mennessä ihan tyytyväinen. Onko nyt tavallaan helpompi lähteä vihreäpaitojen kanssa uuteen kauteen, kun tavallaan nyt olet pystynyt vaikuttamaan siihen, että minkälainen ryhmä on kasassa? No, vihreäpaitojen kanssa on aina helppo lähteä kautta. Näin. Ilmeisesti ykkönen tulee olemaan tänä vuonna äärimmäisen kova ja tasainen. Minkälaista kautta odotat? No, on se hurja sarja, että jos miettii niin kuin Veikkausliigaa ja ykköstä, niin kyllä tekisi mieli sanoa, että ykkösestä voisi puhua jopa semmoisena Suomen valioliigana, että 10 joukkuetta, kaikki joukkueet on silleen, että ne pystyy voittamaan kenet tahansa, 6 joukkuetta ainakin haluaa viiä koko sarjan, että tulee kyllä mielenkiintoinen ja kova kahina olemaan. Juttelin tässä ennen pressin alkua myös seuran johdon kanssa, sieltä vähän löytiin kovia paineita joukkueen suuntaan. KPV lähtee hakemaan nousua. Miltä se kuulostaa? Niin, kyllä varmaan kaikki, ketkä tässä mukana on, niin jokainen se on tiedostanut, että sitä varten me ollaan tässä. Niin se on tietenkin, kiitos seurajohto, luottaa meihin, valmennustiimiin ja me luotetaan pelaajiin ja jokainen haluaa voittaa. Eihän se siitä kummene, että onko paineita on tai ei, ainahan paineita on, mutta voittamisen takia ihan tässä ollaan mukana. Minkälaista jalkapalloa KPV tulee pelaamaan kesällä 2017? Monipuolista. Me on talven aikaan pystytty pelaamaan kahdellakin eri sapulun alla ja ennen kaikkea sit myös syöttöpelin osalta niin monipuolisempaa kuin aikaisemmin. Kiitos Jamolle tässä kohtaa. Siirrytään eteenpäin. Mikrofoni menee eteenpäin. Joukkueen toiselle valmentajalle Niko Kalliokoskelle. Niko, tuossa Jamo totesi, että tämä ykkönen tulee olemaan Suomen valioliiga. Tarkoitatko se sitä, että KPV on sitten ykkösen Chelsea? No toivottavasti ainakin, jos sarjataulukkoa katsotaan, että pystytään pelaamaan sillä samalla sijoituksella, millä ne muut. Varmasti jotain yhtäläisyyksiäkin voi löytyä, mutta kuitenkin oman näköistä on meille. Mutta toivottavasti pystytään olemaan siellä kärjessä, kun sarja loppuu, niin sitten on mennyt kausi nappi. Kapteeni Myntti pyöritteli päätä Liverpool-miehen, että huono vertaus, mutta mennään nyt tällä Chelsealla, tulos puhuu puolestaan valioliigassa tällä hetkellä. Kyllä. Sä oot ollut pitkään KPV:ssä mukana pelaajana, myös valmentajana. Miltä tämä tämänvuotinen ryhmä vaikuttaa? Nyt meillä on kyllä laaja ryhmä, niin näin laaja ryhmä ei varmasti ole ollut. Ja taso ei tipu, vaikka joku pelaaja on pois tai joku pelaaja vaihdetaan pelin sisällä, niin se on varmasti semmoinen ennennäkemätön juttu, mikä ei ole täällä kaupungissa ollut aikaisemmin. Et on ollut hyviä joukkueita aikaisemminkin, mutta sit se ei ole ollut niin leveä se meidän materiaali, että se ei ole kestänyt poissaoloja. Mutta tänä vuonna tuskin siihen kaadutaan ainakaan missään vaiheessa. Et löytyy uutta kaveria penkiltä ja on nälkästä kaveria. Ja sieltä tulee ottaa paikan, jos jollakin ei kulje tai on ongelmia. No miten nämä talven harjoituspelit, Suomen Cup-treenit? Oletko sä ollut tyytyväinen näkemään, mitä tuolla kipparihallissa ja muualla salilla on tehty? Kyllä pääosin ollaan, että ei ole mitään valittamista ollut. Pelin sisällä on tullut pikkusen mustia hetkiä, niistä on sitten tullut vähän huonompaa tulosta, että niin kuin Ilves ja KuPS. Muutaman kerran ollaan voitettukin, vaikka on vähän peli hajonnut pelin sisällä, mutta niin pääosin hyvin on mennyt. Ja olen luottavainen siitä, että pystytään pelaamaan hyvää futista ja pystytään tekemään hyvää tulosta kesällä nyt tämän talven jälkeen. Sulla on myös semmoinen historia, että muistaakseni joskus Jaron paidassakin taisit pelata. Jarollakin on aika kova ryhmä, että saadaan aikamoisia paikallisvääntöjä tänään tälle no, kesälle. Niin ne väittää, että sielläkin on tullut käytyä. Varmasti kovat pelit tulee. Onneksi ajan kahdesti tänne meille, niin ei tarvitse käydä kerran siinä pyörähtää. Niin. Mielenkiinnolla odotan niitäkin pelejä. Ja mikä sen parempaa, että kaksi kovaa keskipohjalaista futisjoukkoita samassa sarjassa taistelemassa noususta, sehän olisi niin kuin kaikille hieno tilanne. No toivottavasti ainakin yksi. Ja paidan väri on vihreä? Paidan väri on vihreä. Okei, siirrytään eteenpäin. Kiitos Niko. Henri Myntti, haluaisitko kuitenkin, että
se vertaus siihen Valioliigaan olisi se Liverpoolin punainen sitten. No tietenkin, mutta kun katsotaan sarjataulukkoa tällä hetkellä, niin odotellaan nyt vielä kuitenkin Valioliigakausikin loppuun, niin katsotaan sitten. Okei, mutta kuitenkin viihdyttävä peli ja toivottavasti nähdään kesällä keskuskentällä, toki alkukaudesta Santahaassa siellä Tekonurmella. Sullakin pitkä kokemus, joukkueen kapteeni, minkälaisia pelejä odotat nyt sitten tälle kesälle? No ei, kyllähän tuo ykkönen on aika kova sarja, että niin kuin viime kausikin osoitti, niin ei siinä helppoja pelejä tule olemaan. Että saa jokaisessa pelissä pelata tosissaan, että saadaan hyvä tulos, mutta kyllä mä uskon, että meillä ihan hyvät saumat on tapella siellä kärjessä, että mielenkiintoista. Viime kausi lähti tosi hienosti, olitte kärkiryhmä ykkösessä pitkään, mutta sitten kovan kevään jälkeen niin suunta lähti vähän huonoon päin ja sitten lopulta jamohommat ei siihen koutsaamaan. Mitä viime kaudesta opittiin? Mitä nyt tehdään erityisesti paremmin, että ollaan sitten alusta loppuun asti siellä kärkiporukoissa? Niin, se on tietysti vaikea sanoa, että yhtä syytä, minkä takia vähän kärjen vauhdista tiputtiin viime vuonna, mutta kyllä mä uskon, että me ollaan tälle kaudelle paremmin valmistauduttu ja ennen kaikkea meillä on vähän parempi ryhmäkin kuin viime vuodelle, että sitä laatua pitäisi olla enemmän ja mä uskon, että se tulee näkymään sitten pitkän kauden aikana niin paremmin ja paremmin. Mikä se on se palo sulla, mikä saa sut edelleenkin taistelemaan vihreän paidan puolesta? No se on se kiva saada KPV nostettua vielä liigaan tuossa, että se kai se hieno juttu tässä vielä olisi, että saisi KPV ylöspäin. Sä oot maalintekijä kuningas Veikkausliigasta, mutta viime aikoina pelipaikka on ollut siellä puolustuslinjassa. Ilmeisesti paikka kuin paikka kelpaa, kunhan se palvelee joukkueen etu. No mä oon vähän miettinyt kyllä sitä, että mikä juttu tää on, mutta pakko kai se on pelata siellä, missä valmentaja sanoo. Okei, kiitos Henkka. Siirrytään eteenpäin. Seuraavaksi uuskasvo KPV:stä tuttujen kasvojen rinnalle. Milos Josimov on uusi KPV-pelaaja, 32-vuotias Serbiasta kotosi oleva kaveri. Milos, how has it been here in Kokkola? It's very nice. I met here a very good person. I have to say that this club is very good, and I want to thank to all people from the club. They gave me a chance to be here. This is the longest pre-season in my career, 4 months. But this Suomen Cup helped us to stay focused and to have official games also. So it helped us a lot to keep this our hard working. Do you feel that the team is ready for the season game of Ykkönen in 2 weeks time? Yes, I think we showed in these Suomen Cup games that we are ready. We have a good team and we play good some games in Suomen Cup. Also we had bad moments, but the most of the time we play very good. Also, especially against these Veikkausliiga teams, as Kemi, Rops. Also, we have good moments in Tampere against Ilves, and also this friendly game against Kups. And I think we have quality, and we are ready to start the season. We have talked about that the team and the club want to promote after this season to the Veikkausliiga. How do you feel about that? Yes, I know that's a main target to this club, and I'm ready because I have a lot of experience in league promotions in Serbia and also in the winning of titles. So I know what's the pressure, and also I know that every game will be very hard. There is no easy games if you want to go up. So I don't have problem with this. Could you tell us something about yourself? What kind of player you are? I don't like to talk about myself, so. But if you could a little bit. Okay, I will try. But I can say I'm an experienced player. I played in many positions as a defender central, defender left, also defensive midfielder. So I can say I'm some kind of universal player. I can play a lot of positions. I don't know. I don't like to speak too much about me. So
you want to speak on the pitch, you want to show as people. That's a good point. Yeah, I want to speak on the court, on the field. Okay, thank you very much, Milos. Thank you. Tässä oli ensimmäinen setti tästä kauden preseasonista ja kohta jatketaan sitten muutaman muun pelaajan kanssa. Kiitos.